Jees. Tämän mä laitan heti jonnekin. Jaa. Screamis. Yes, lippu. Ja mulla on tää jo. Yes, lenkkari. Yes, mulla oli nää olikin jo ennästä. Mun pitää laittaa toi uusi emote. Menee tonne kalastuksen paikalle. Haluutsä nähdä? Joo, marssibändin poma. Tää on kiva. Hei! Mahtava meininki, mahtava meininki. Ei oo montaa päivää enää, kun pääset pelaamaan. Aaron, lättykeisari, hyvin niin. Oho, mullahan ei ole pelin nimi näkyvissä. Mä en ymmärrä, miksei se laita pelin nimeä näkyviin. Joo, mulla oli yksi tarkki oli tullut, niin kävi hyvä tuuri. Katsotaas, onko tänne tullut Onko nyt pelin nimi näkyvissä? Lättykeisari. Voisi muuttaa pleikka nimeksi Lättykeisari. Ei huono. Sinällään ihan hauskaa, että et kerran kun oot päästänyt tommosen jutun suustas, niin sä et siitä pääse eroon ikinä. Mulla on tullut joku huomautus tänne. Niin. Huomaat sä, että mä oon laittanut uudet make-upit tänään ja laitoin peru... Ei. Mun posket valuu. Eikä. Koitetaanko saada tää mun punotus pois täältä kartalta? Okei. Okay. Black Tusk units are setting up at the Air and Space Museum. We need to dig them out. Nois. Joo. Ja sitten eilen kun mä kattelin sitä noitte tyyppien striimiä. Be right back. Yeah. Kattelin sitä striimiä, niin mä sain sieltäkin yhden avaimen. Mä menen tänne Misun lähelle. Katsotaan kauanko tätä jaksaa nyt. Vittu kun toi tutta pelin nimeä. Sä et voi olla tommonen. Veivak. Lättykeisari lähti varmaan paistaa lättyjä. Haluatko, että mä laitan sun äänen menee ulos? Men helvette. No nyt näkyy pelin nimi.
Alrighty, mä laitoin sen jutun päälle, että säkin saat niitä erikoisammuksia, kun mä käytän mun demoa. Hostile broadcast picked up. No, sillä mä oon nyt pari päivää tässä ollut. Meikäläisiä. Sanoit vähän selkähierontaa. Tervetuloa streamiin. Welcome to the stream. Mennäänkö ihan tälleen vaan? Vai pistäks mä hardille? Tusk has already established a foothold here. Dislodging them isn't going to be easy. Oho, kauhean korkealle lensi toi Skodis. Ai se oli sää. Oho, tällä koella. Ei alkanut hyvin nyt se missio. Watch out, reinforcements. Oho, mähän hyppään tonne. Melkein osuu. No onpa outoa. Ei, ja täällä ei ole kakkosta. Ei, niin näin. Hostage health is critical. Mitä viikonloppusuunnitelmia? No pääasiassa tätä divaria tässä ajateltiin veivaa. Sitten mä ehkä käyn kaupassa. Piste. Mut tukkaa en pese. Mitä itelläs? Jää vajaaks kaikki pojat. Joku on takana. Koira muu viaku. Ei pysty auton läpi nähtävästi ampua. Poika hyvin. Se tulee tänne sivulle toi.
Oho. Oh my god, opiskelu. Eikö toi ikinä lopu toi sun opiskelu? Aaron. Voi raukka park. Ja tiedätkö mitä? Sen jälkeen kun sä oot opiskellut, niin arva työelämään. Niin. Riivis sanoi, että tulee naiset ja huumeet. Onko siistii? Odotat sä jo? Sitten mä tein tänään semmosen tempun, kun täällä on repun koko on 100 ja stashiin mahtuu 150. Mulla on nyt 9 tavaraa repussa ja stashissa on yli 50 vapaata paikkaa. Ja mä poistin modeja, mulla oli 100, kun mä rupesin niitä käymään läpi, niin mun silmät vaan valu verta, niin kun näkyy tästä mun hahmosta. Kun mä yritin niin kuin käydä läpi, että mitkä on hyviä, mitkä on huonoja, tarttenko mä tätä ikinä, niin aivan hirveä show oli niiden kanssa. Mut nyt on taas tilaa vähän luuttailla. Tuolla on Riivatsalon erikoisammu. Mennäänkö portaita? Narulla eilen oli. Joo, eilen narulla tuli kuolema. Oho. Shish. Local area network detected. Check any terminals or laptops you find. More intel. Hei, siellä, mä heitin suoraan sinne erikoiskupeihin tuolta. Raunan. No oon mä tyhmyri. Mä tiedän. Tätä me mennä tietokonehommiin. Asymmetric encryption protocol detected. Installing back door. I hope this encryption is to protect something juicy. Ah, tässä on koira. Eli tankka. Oh my god. Sinne tankka meni. Ei todellakaan. Oho, mä hyppäsin suoraan tuleen. Onko se nyt? Huh. Accuracy 5%. Hei. Täällä ei ole. Onpas tää nyt, joo. Mä luulin, että täältä pääsis portaita pitkin niin kuin vielä ylemmäksi, mutta ei pääskään. Mä kävin siellä peräpään katsomassa, ei oo mitään. Joo.
Mietän nyt Tursun tähän ihan piruutta. Keltainen. Mä oon tää keskellä. Mä oon pulassa, mä oon pulassa. Apua. Agent down. Apua. Hei. Kiitos kun käväsit. Oikein mukavaa päivänjatkoa sulle. No, kansisko sun Agent lopettaa? Agent final signs. No, hyvä kun yritit. Oli vähän liian ahne. Ei. Mä en heitä mun turrettia heti. Älä pelästy. Erikoinen missio.
Se oli erikoinen. Katsotaan sitten, ei täällä keskellä ole mitään. Me hyvin harvoin käydään katsomassa. Mullakin ehti tulla. Ei, se tulee se seuraavassa. Interesting. Sun lempi. Mikä tää on tää tilanne? Toisella puolella. Tuota vikkelä. Se toi kuole.
Pahu kestää, pitää kun lähtee palata tämän. Hillary. Mä teen suistarin täällä. Siellä on yksi hiileri, sä oot melkein kuollut. Arvaamo. No en mene. Laita leijas pois. Okei, mä käyn rauke. One sec. Paljon sä laitat? 2 euroa.
Random. Kuulette sun laulut. Minkä takia sä et laita näppäin lukkoon? Ai niin kuin iPhoneissa ei oo. Ei, kun mä vedin röökin. Noniin! Sorry. Network signal detected. Sounds promising. Targeting enemy. Ai, se oli sun tursu. Kuka sieltä nyt tulee? Mikkeli. Mä en tiedä yhtään, missä se signaali on. Vittu, ne meni ylös köyttä pitkin. Mä lähden PC:hen. Weapon free. No sweat. Ei vittu. Pakka. Melkein osu. Lähti alas. Miksi me mennään samoja reittejä aina? Mä en muista yhtään, missä täällä on se tietokone. Tuo pää. Data corrupted. Damn it. Guess we keep looking. Mä oon taas ihan vapailla markkinoilla täällä, mä en suojaa itseäni yhtään. Here is the final hall. Maybe you'll find a terminal there. Mikä siinä on aina. Oh-oh. Mitäköhän Ollille kuuluu? Onkohan siinä vielä se... Mitä vittua siinä luki siinä sen tatuoinnissa, kun se näytti ihan, että se lukee ihan jotain muuta.
kuuntelen. Kala varmaan katteli kauhun sekaisin tunteen, että mitä vittua tuolla tapahtuu. Hanne. Huikee. Hanne mokas sillä pelinsä. Se olisi voinut jopa voittaa se. Ollilla oli hirveä noste. Kaikki tykkäs siitä. Joo. Siis jätkä, joka kusee koko ajan tota laatikoihin. Ei voi olla huono. Oho. Mä oon ihan sekaisin. Vittu toi tyttö lähti. Jos nyt vaikka vähän rauhoittuu. Just to be sure. H-komponentti. Mahtu kyytiin. 19 avaa pois. Laitapa leijas hittoihin. Tuleekohan vielä tota... Reformat cancelled. Attack data 0.7%. I'll send the data you were able to recover to our tech guys just in case. Katotaan. Miinus 16. The museum is secure. Well done. No, katoppa sua. Ei nää pidä paikkaansa. Sä vedit pohjas. Nää ei jotenkin voi pitää paikkaansa. Kato, mä en saanut skilli damagea aikaiseksi nyt. -8. Ei se voi pitää paikkaansa. Kato Riivatsala, erikoisammukset. Looks like Black Tusk is holed up in the plaza. Considering what we know about that place, that can't be good. Smart for you on your map. Food supplies detected. Kato, jouska. Robin Hood. Robin! Tiedätkö vähän päälle? Niin, ja jatkaiseksi sen tosta noin vaan. Alright.
sitten. I'm seeing a lot of black tusks moving in and out of the metro entrance. The significant black tusk activity at the metro entrance near the plaza. We're concerned they may be looking to use the tunnels to get around the city. We need to get them out of there. No mä juoksen, niin sä pääset sitten vastaan mulle. Laita vaan. Hostiles guarding location nearby. Oh, möykky. Yes. Attaboy. Excellent work. Yeah. Pääset täältä ees tonne Misulle. Pääs. Yes. Sewing kit. Yes. Ei mahu. Oliko tää junavaunuksessa jotain? Friendly combatants detected. Oliko siinä matkan varrella joku juttu? Olen liian kiimassa, tulee tänne. Yes! Ase. Mitä se kaiveli täällä? Ei ole mitään. Kato, kettu. Mä en oo ennen nähnyt kettua. Se oli kettu. Kettu. Eläitä. Friendly combatants nearby. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Laita vaan. Laita vaan, laita vaan. Älä. Okei. Kato mun screamissa ollaanko. Oliko sulla koneet kiinni?
Ja. Täytyy mun hyvää ystävää, ruotsipoikaa, kannustaa. Se on hirveän positiivinen, kiva tyyppi. Mulla on suklaa jelly beansejä. Joo, Fazerin Tutti Frutti Choco. Mä yleensä en tykkää näistä, missä on suklaata samassa kuin karkkeen. Activity around that metro entrance. Clear all hostile elements from the area. Paturaiset. Tapottaa. Mä annan sulle täältä hierontaa. Keep your eyes peeled. Raunolaatikko. Ei ollut mitään tää perälle. Jo juoksee joku. Ei juossu. Yes. Carbon fiberia. Todellakin. Se on joulukuusen korissa. Hiri. Onnea. Mennään tänne.
Missä ne on? Aku ammuttaa sinne vaan vähän. Lähti äänet. Koira. Ei oo ääniä. Tänne tullu lisää porukkaa. Miten pitkä juna? Ääretön muna. Mä oon glitsissä. Mä en pääse tonne. Niinhän sä luulet. No kiva, kun täällä tulee näitä jalanjälkiä. Pushing through. They're going to get around to the food court. Keep right. Laitoin sulle taas selkähoitoa. Se on huikeeta, kun sun pitää aina raportoida. Oh-oh, muistatko mikä tää on? Kauhu. Varo tätä koloa. Mä en oo ikinä ollut täällä. Pitäisikö mua ottaa täältä tää hyökkä? Tää voi olla kyllä spooniovi.
kerään täällä marjoja perusikaa. Koira. Eli taas äänet. Keltainen pommi myös meni tonne taloon taakka kautta. Tää ei ollut huono paikka nyt täällä ollakaan. Mitä sä sanoit, Kinoa? Oh shit. Täällä on pinkki. Täällä ei ollut kyllä mitään ikinä. Mä en jaksa edes katsoa. Odotan, mä otan vähän karkkiin. No niin. Welcome to the stream. Welcome, welcome. I'm having chocolate jelly babies. Excellent shit. Oh no. Kaatu. Kut pöykä. Die. Vähän suutta. Aaaa, koira! Koira ylhäällä. Missä se koira on? Koira rappusissa. Täältä tulee joku murhaaja.
Toinen murhaaja. Mä murhaa mua. Koska hyppäs alas. Holy, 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 holy hell. Mä en tiedä yhtä. Tyttö, tyttö. Apua, apua! Mä oon ihan sekasin. Ei osu! Ei osu! Ei jumalauta. Tuleeko ne taas vielä suuret toiset tunnet? Toi yllätti mut täysin toi, että ne tuli tosta niinku suoraan naamaan eestä, kun mä odotin, että tulee se hiljainen vaihe. Ylhäällä pitäisi olla ruokaa, ellei mä väärin muista, joo. Tuleekohan ne taas? Mitäs veikkaat? Mulla on nyt pistooli. Entering contaminated area. Liquid DC-62 detected. Oh my god, oh my god. Tautia pukkaa heti. But this stuff is fresh. Mulla tauti päällä. Black Tusk must have found a stockpile of sealed barrels somewhere. Tautia, tuppa kauemmas. Täällä on takanakin. Aa, tossa on se ämpäri, kato. Mä en tiedä, sä oot justiin siinä. Okei, okay. Ei vittu, mäkin on. Täytyy tosta mälliämpäristä mennä ohi. Mälliämpäri. Se on tosta noin. Me pitää päästä siitä ohi. Black Tusk must have found a stockpile of sealed barrels somewhere. Need contact. Serious trauma detected. Ihan sekaisin. Mä oon jumissa nyt seinässä. Detected. Transmit any data to the car. Hey, Black Tusk is up to.
yrittää korjata tankkaa. Vaarallisilla paikoilla täällä. Mä en halua mennä tonne mömmöalueelle. Katsotaanko boksia. Hello. Okei. Welcome, welcome. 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 Keep an eye out for any Black Tusk intel. Mä liiku. Oh my god, oh my god. Koila, koila! Oh my. Tää yhden mekaanikon päästä täällä. Mä oon dead. Täällä on takana on kyllä jotain porukoita. Mä meen jonnekin tonne kulmaan. Koiralla on suora näkyväisyys. No. Takana. Agent vital signs, zero. Keep an eye out for any Black Tusk intel. Mä menen samalla lailla, mä en muuta mitään. Liian monta. Vittu, toi seuraa mua. Toi Mimmi seuraa mua.
huikee. Mä otan tästä patukat. Punainen healer down. Ei näy. Onko se koira vielä elossa? Oho. Serious trauma detected. Mä menin mälliämpärin lähelle. Tuollakin on. Älä mene sinne. Älä mene tonne. Täältä pääsee ovet, missä ei oo mälliä. Mälli. Käydäänkö kattoo heti toi Black Tuskin boksi. 19. Mä avas. Täällä on joku mikkeli. Ei vittu, täällä on joku sivulla. Uuden aallon pojat. Mulla on hirveitä ongelmia. Siellä koira ja poika. Hittoo mitä porukka. Hittoo mitä porukka. These are awful, awful, awful people. Terrifying. Mälleämpäri. Jos mä ammun sitä, niin... Varo. Iiu. Täällä ei ollut mitään, mutta tarkistetaan. Double check.
Which one is the biggest? That this one is mine. Hopefully there wasn't any puppies or something, because I shut it. Tää ei oo kyllä missään nimessä mun lempimissio. Täytyy varoa sitä mälliä sitten. Tiskin takana ei ollut mitään. Okei. Ei. Secure the area, agent. Mut tästä lähdetään. Ei auta. Kato mikä tuolla. Silu. Tuen saan. Ei osu. Mä haluan ton tavaran. Toki, toki, toki. Oh no. Mä haluun toki mieleen. Healer down. Oho. Naaman viereen tuli luuttia. He tulis noin vaan. Taakse pääsi joku. Ah, liian lähellä, liian lähellä. Ah, tää healer hyvä. Oliko toi sinä vai minä? Joo, ja suut kuuluu. Mä kuulen sun droonin äänen niin herkästi. Nyt ei kuulu taas ääniä ollenkaan. Siis oikeesti, oikeesti. Oliko tää tässä? As ruthless as the True Sons were, the Black Tusks are smarter and more ambitious. Your actions here prevented a major war crime. I'm sure of it. No nyt on, joo, nyt on aika niinku semmoset, että pystyy niinku sanoa, että nää vois pitää niinku paikkaansa. Nää on niinku normaalisomman oloset. Tautiämpäri. No mut tajusit sä, että täällä on ollut koko ajan toi saatana laatikko tuolla nurkassa. Mä huomasin sen vasta tänään. Toi! Siinä ylhäällä. Kato ylös puuhun. En mä oo ikinä nähnyt sitä. Ei. Tautiämpäri.
Agent, intel points to Black Tusk setting up shop in the Capitol building. It's gonna be a pain if they bet in, so don't let them. Good luck. Supplies detected. Joo. Over here. Looking to deal? Mä oon meidän laanissa ainoa, joka pelaa. Sulla on niin mahtava tunnelma. Sun halumisesta. 5. Hei, mun pitää käydä tuo projektimanagerilla. Pitäisi neutralisoida 3 Black Tuskin aktiviteettia teatterialueella. Sitten mä lupasin, että S1:llä autetaan tänään toi Tidal Basin. Älä. Mä veikkaan, että 99% briteistä ei tiedä, että ne on jääkiekkokisoissa.
Mistä me löydetään nyt Black Tux Activitytä? Paljon siinä on luku. Ei, mulla on semmoisen. Kiitos vaan. Joo, mutta pitää käydä röökillä vielä. Täällä jätkät vaan fiksaa pyssyjä. Tai paljon naurata mun jorailut. Tääkin kun naamio päällä. Maskit naamalla. Pitäisikö mun koittaa mennä partsille vetää röökiä? No niin helvetin pelottava. Tulee äkki lähtö. Menee muuta viikko kun näin sekaisin. Sitten alkaa rauhoittua. Oho. Ampiaiset. Ja kun katsoo aurinko paistaa niin, että heitti varjon tuohon, niin mä luulen, että se on mun jaloissa kiinni. Täytyy tänä iltana tuoda taas vähän sinitarrankaa leikkiä täällä. Menee niin suoraan noihin koloihin. Nyt kun mä tukin ne, niin sitten ne lentelee niin kuin raivoissaan täällä edestä. Ja kun noi kolot tulee, niin on niitä niin... Ne vie kaikki toukkia tänne noihin koloihin. Ne ei oo pesiä. Kun ne käy hakee sieltä sitten elävää ravintoa kuningattarelle. Tätä hommaa. Kiva 439. Thank you.
maan viihdytysjoukoissa. Se voisi tulla kyllä läkään tuohon striimiin, mä saisin nyt yhden katsojan lisää. Nois. Katot. Katsotaan kohta. Ruuat täynnä, mä en avaa tätä yhtään. Mahtuu kaikki. Nyt näkyy 4. Ja sä oot listoilla kanssa. Yes. Mun kato pitää saada se 3 täyteen tohon yhtäaikaisia keskimääräisiä katselijoita. Hostile control position nearby. Hirveen kaukana nää. Ikinä ollut näin hyvässä kunnossa meidän hostaket ennen. Missä ne on?
salkua. Ikinä on noin hyvään kuntoon jäänyt noin tyypit. Ollaan. Joo. Oha, ruoka. Welcome. Mitä Black Tuske? Tänne on vähän matkaa kyllä. Joo. Mitäköhän noin jo? Onko noin Black Tuske? Otti mehua. Mehumaijat. Mehumaija. Aivan raivon. Missä se on? Onko se glitchinä tuo veneessä? No on tää minimaa. Täällä. Ei kun sotki sä. Pitäisikö antaa vaan Maijan olla? Vai koitaanko me löytää sen? Mä heitän Tursu. Ei mitään. Okei. Okay. Let's go. Täällä on koira jossain. Tuolla. Sitten tehdä tää aktiviteetti.
location nearby. No ei tuu. Tää on aika erikoista. No. Okei. Okay. Voi olla. Doki doki. Oh, sorry. Mäkin ammuin. Mä laitan tonne. Jos mä laitan sen tohon. Mistä nää tuloo nää tyypit? Se on toisella puolella aitaa toi. Mikä tää on? Se on niinku tää sisällä jossain. Oh fuck. Täällä on huikee meininki. Mä en ollu ikinä tämmöisessä paikassa. Siellä on helvetti irti. Tässä on eri missio nyt. Tänne veteen ei voi mennä. Pääseekö tuolta jostain ylös? Access key detected. Täällä on erikoisammukset. Mutsis. Missä se on se vesi? Ei vesi, kun laatikko. Täällä. Oh jääs! Polvisukat.
mulla on tunne, että mä en ole ikinä ollut tämmöisessä paikassa. Täällä on jo territory controlli menossa. Mitä meet nyt lähellä? Oh no, me laitan jalanjuuri turkin taas. Niin nämä on mun mielestä ollut kaikki plakkeet. Agent, stop by when you can. Joo, mä sain sen tehtyä. Maintenance tunnin kuluttua. Yes. Downtime 30 minuuttia. Daily Project Black Tusk Hunt. Mä en tiedä kuinka vanha tää oli. Ei kiinnosta yhtään noin hostakit. No mun mielestä tyhmimpiä nisuja mitä voi olla. Käymään siellä tota... Miksi en mä pääse sinne? Mulla on teatteri vittu. Teatteri on tota... meiningeissä. Katoja. We survived. Is everyone all right?
Kuka se oli? Täällä on pyssy. Missä kohtaa me ollaan kartalla? Tää on semmonen, että tota... Ei. Käydäänkö katsomaan? Kato erikoisammu. Voi tuolla luuttilaatikko, kun mä näin heti sen. Oliko tuolla mitään tuo katolla? Ei. Maintenance. Ahneus. Pääasiassa ahneus. Siisti, hei. Drinking water nearby. Moi. Siviilit on tyhmiä. Detecting additional hostile contacts. Joo. Ja onneksi toi Ash on nyt ymmärtänyt, että turhaa niinku
niin, että tietää, että näitä samoja misuja tullaan grindaan monta kertaa. Tänne on kaukana omia kaverit. Hostile broadcast detected. Ei tullut. Hyvä toi sun roolityöskentely aina. Kato, kato. Ei ne ole edes tulossa tänne asti. Pitäis mennä vastaan. Tänne päin. Tänne päin. Otetaan nää nyt alas tästä. Kiva tappaa porukkaa. Mä oon murhaaja. Tähän mä kiitosin tänne ylös. Voi ihan hiljainen tänään. Joo. En tiedä. Kauheissa oloissa nämä ihmiset joutuu tähän nukkumaan.
Ootsä kaukana? Drinking water nearby. Okei. Okei, no mä en avaa enempää näitä laatikoita, sitten mä avasin yhden tossa. Märtsalaja. Drinking water detected. Tuolla ei ollut muistaakseni mitään tuo ylhäällä. Pyssyy. Mä avasin sen silloin, kun sä tulit tuohon. Siinä oli kieripoksi, minkä mä ehdin avata ennen kuin mä tajusin, että sä oot kaukana. Tuo vähän epistä. Sen mä ymmärtäisin, että jos joku niinku läkää jossain... Niin. Cooldown tohon yhteen jutsku. Mun pitää käydä teatterilla, sitten mä pistän tota pillit pussiin. Joo. No, 40 minuuttia maintenancea alkuun, niin sais tunnin olla rauhassa. No tarvitsee, varmaan jotain meikkiskenessä on tapahtunut. Mun pitää mennä tutkimaan. Mulla on niin hirveä fiilis, mä tykkään tehdä tota, toi ristipisto tuntuu kiinnostavan niin kovasti. Sitä ei oikein... No, noin 5 vuotta menee vielä. Hostile control point identified. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Päikkäri aika. Ties palkinnoksi Black Task. Mulla ei ole noita Frenzy-aseita. Saisinkohan mä, jos mä craftaisin niitä? Mä tarvitsin 2 niitä. Mitä mä teen? Okay, there's going to be maintenance in 40 minutes, and it's going to last 30 minutes, so
I have a lunch break at this time. So after an hour, I will be streaming again. Maybe you should make coffee or something too. Small snack. Have candy or something. Okie dokie. See you in a bit. Ta-da. Thank you. Thank you. Bye-bye.